tässä pikkasen odotuttaa, kuski ei ole ihan niin punainen enää normaalisti, mutta tuota niin luottokuskeja yhtä kaikki. Ja nuotit on hanskassa vai mitä tuumat, Jari? Ihan hyvin, jos vielä kukilla on vähän näköä jotain on heikentyä, että se on väärin päin sulla se paperi. Oho, no kappas niinpä onkin. Janissa on kyllä tyyli, että veti osoitus siihen tyyliin, että voisi mennä toistekin. Siinä oli siinä yhdessä mutkassa siellä puolessa välissä, niin oli tutunäköisiä poroja. Ja jos Petteri kulkee sana, että niin olen ollut ralliauton kyydissä, niin siitä ei hyvä seuraa, eli tästä ei huudella. On semmoinen lelu, josta kaikki tykkää. Siis minkälainen? Näytätkös vielä? Siis tuommoinen niin kuin tuossa. Joo. Minkä värinen se pitäisi olla? Olisiko valkoinen hyvä? Ja tykkäätkö sinä rallista? No ei! Hän mulla jännittänyt yhtään!